vaikka siihen. Mutta se vaan tuntuu vähän huonommin tuosta kaulalta, että ranteelta se tuntuu paremmin kuin täältä. Joo. Se nivoisesta tuntuu. Joo, siitä nivoisesta tuntuu paremmin. Joo. Ja sitten mä luulen, että meidän täytyy nyt sitten vaan nostaa tää, kun tää ei ole kuitenkin täältä noin paremmin. Punainen, keltainen, vihreä. Sitten lukee ääreistä, koska tää sitten oikein. Se tulee sinne. Joo, siihen pienempään. Siihen pienempään. Sinne, joka on läpän alla. Sinne. Joo, sitten tulee keltainen. Sinne. Ja sitten tulee vihreä sinne läpän alle kylkeen. Noin. Ja nyt sitten, jos haluatte tänne tämän EKG, niin täppäätte täältä näin. Tai mä voin laittaa sen tuolta. Noin, ja sitten mä voin vaikka